nauhoitusta päälle. Ja että jos joku hihkaisee, sitten aukaisee mikkiä, mikäli ei dia vaihdu. Meillä ei täällä ole kauhean hyvä nettiyhteys, niin se voi joskus ruveta tökkimään. Ja silloin ei diat vaihdu, niin hihkaskaa. Ja kysykää, keskeyttäkää. Ja ne, jotka on aikaisemmin osallistunut, 23 vuonna oli 3 tämmöistä sessioa, jossa oli koirien antidoping-asioista, niin täällä on ihan suhteellisen tuttua asiaa, mutta kertaus ei ole ollenkaan pahasta. Ja sitten toisekseen olen tänne nyt sitten koostanut. Eli mä oon Aija Mäki-Aho ja toimin liittokouluttajana tuon SUEKin niin kuin asioissa, eli antidoping-asioissa olen Mullin antidoping-toimikunnassa ja sitten koulutettu koirien näytteenottaja tähän doping-näytteen ottoon. Lähdetään sitten asiassa eteenpäin. Mä käännän diaa. Menisiköhän se nyt? Vaihtuko? Vaihtu. Joo, ainakin multa hukkui kaikki näkyvistä, että nyt mä en esitysmuodissa näe sitten, että jos jollain on jotain kommenttia, niin ei muuta kuin mikkiä auki ja sanokaa. Eli vähän asiaa on osa ja käydään vähän nopeammin läpi, vähän hitaammin, eli tässä on tarkoitus käydä läpi vähän antidoping-säännöstöä siltä osin, keskeiset osat ja mistä tietoa löytyy ja mitä pitäisi tietää, kun koiran kanssa urheilee, mikä on koiralla sallittua ja miten testataan. Siitä on sellainen videon pätkä, kun on sitten testipakkaus vaihtunut toisenlaiseen. Ja vähän sitä step by stepihän käytiin välillä siellä, käytiin siinä maajoukkuepalaverissakin läpi, niin nyt siitä sitten lähinnä käydään sen videon kautta sitä asiaa. Ja koirien antidoping-ohjelmasta muutama sana, eli antidoping-ohjelmaa ei ole varsinaisesti päivitetty nyt ihan viimeisimpänä, eli se on 15, siinä on vaan katsottu, että se on edelleenkin siltä osin voimassa oleva, mutta urheilijoiden antidoping-ohjelmahan uusittiin silloin 23 vuonna ja siihen toivottavasti olette kukin tutustunut. Ja samalla kun tämä antidoping- ja kilpailumanipulaation torjuntaohjelma uusittiin, joka koskee sitten niinku urheilijoiden osuutta. Eli noin vaan lyhyenä mainintana. Mutta sitten koirien antidoping IFSS-nettisivuilta, tuossa on nettiosoite, ja yläpalkista antidoping, ja sieltä löytyy alasvetovalikosta olennaiset osat, ja lisäksi materiaalisalkussa on lisää. Henkilökohtaisesti olisin sitä mieltä, että ei ole mitenkään hirveän helposti löydettävissä sitä antidoping-asioiden tietoa, se on pirstaloitunut 2 näkymään, mutta se on positiivista, että sieltä löytyy nyt sieltä niin kuin olennaiset sieltä yläpalkista. Ja vaihdan diaa tuossa, eli tuossa on nyt kuvakaappaus siitä IFSS-nettisivuilta. Eli siellä on yläpalkissa tämmöinen osio kuin antidoping ja sieltä löytyy vähän esittelyä aiheesta ja kielletyt aineet ja menetelmät, ihmisten noiden erivapaushakemusten ohjeet ja sitten koiria koskien oikeastaan on tämä kontrolloidut lääkitykset koirilla ja mikä on niin kuin olennainen koirien osalta ja sen jälkeen tuolta dokumenttiarkistosta, eli viereinen document library löytyy lisää tietoa sitten, eli tuossa on sieltä nyt sitten, jos dia vaihtui, niin toinen kuvakaappaus, eli ohjeet sieltä, eli koirille kielletyt aineet ja sitten tämä ohje, mitenkä virtsanäytteet otetaan ja siitä myöskin tämmöinen lyhennettä step by step. Mulla on täällä sellainen pikkukoira, joka järsii pärekoppaa, joka ei ole sallittua. Täytyy katsoa, että mitä ihmettä se täällä touhua. En haluaisi sen särkyvän.
Mutta hampaita pitää terotella johonkin. Mä hetkeksi lopetan jakamisen ja koitan löytää tuolta nyt sitten niin kuin tämän. Kun mä löydän teidät jostakin, olisiko se tuolla ikkunassa. Eli nyt pitäisi tulla toi nettisivu näkyville, jos joku huikkasee, että osuko oikeeseen. Näkyy. Joo, eli täällä nyt on sitten toi äskeiset, eli täältä löytyy niin kuin ohjeita kansainvälisille urheilijoille tuolla alemmaisena ja sitten on toi koulutusasioita ja jos alhaalta päin nousee ylöspäin ja sitten on sääntöjä, oikeuksia ja velvollisuuksia ja sitten toi kohta Controlled Medication to Dogs ja sitten se varsinainen, mitä tässä kohtaa olin näyttämässä, että täältä dokumenttiarkistosta sitten löytyy ylimmäisenä kohta antidoping ja täältä löytyy sitten niin kuin lisää tietoa, eli tuosta sen takia halusin tämän vähän niin kuin vilauttaakin, koska se tarvii tuosta pienestä kolmiosta klikata, jonka jää lisää tietoa, eli täältä löytyy näitä eläinlääkintälomakkeet, säännöt, erilaisia listoja ja se polku on tuossa. Mutta nyt mä sitten palaan tuon varsinaisen esityksen puolelle. Nyt piti palata tuohon, aukesko se mun äskeinen esitys edelleen? Kyllä. Joo, kun tää on mulla niin kuin, nyt mä sain itsellekin auki. Eli seuraavana sitten. Se mitä pitää muistaa, että kilpailusäännöissä on erilainen määritelmä, mitä tarkoittaa kilpailu in competition verrattuna antidoping-säännön kilpailun aikana määritelmään. Eli antidoping-säännöissä se kilpailussa tarkoittaa 12 tuntia ennen ajatellun startin ajankohtaa päättyen kilpailu- ja koko näytteenottotapahtuman päättymiseen. Ja kilpailussa kiellettyjä aineita koirilla on alkoholi, anesteetit, sedatiivit, kipulääkkeet, antibiootit, joita ei ole sallittujen listalla, antikolinergit, antihistamiinit, nämä kipulääkkeet, kortisonit, ja taas niistä on poikkeuksia siellä sallittujen listalla, ruokahalua lisäävät lääkkeet, immunosuppressiivit, immunomodulaattorit, kuten siklosporiini, apokuel, keuhkoputkia laajentavat lääkkeet, yskänlääkkeet, piristeet. Eli siitä tuli se tarina siitä, että kahvi, suklaa muodostaa teopromiinia, joka on piriste, joka on kilpailussa kielletty aine koirilla. Lihasrelaksantit on kiellettyjä, H2-antagonistit, protonipumpun estäjät, vatsansuojalääkkeitä, joita on sitten joitain myöskin sallittujen listalla sen takia, että no pitkän matkan kilpailussa vatsahaavan suojalääkkeet on sallittuja. Ja kaikki kannabistuotteet ja myöskin kannabidioli, CBD, johdannaiset ja muut sekä paikallisesti että suun kautta annettuna on kiellettyä. Aikaisemmin käytettiin jonkin verran tätä CBDtä sisältäviä linimenttejä niin kuin koirien raajoissa ja sitten on kiellettyjä menetelmiä, mitä ei saa kilpailussa. Ja aina kiellettynä on veridoping, näytteiden manipulaatiointi, IV-infuusiot, eli pois lukien kirurgiset toimenpiteet, klinikkatutkimukset ja hätätilanteet, pakkoruokinta, pakkonesteytys onkin aina kiellettyä.
Lisäksi kilpailun aikana on kaikki injektiot kiellettynä, akupunktio, äänitenshoidot ja elektromagneettiset hoidot ja välineet on kilpailussa kiellettyjä. Sitten kaikkina aikoina kiellettyjä, että koirilla on anaboliset steroidit, anaboliset aineet, hormonit ja niiden vastavaikutteet, joita ei ole lueteltu siellä kontrolloidussa listassa, beta-antagonistit, diureetit ja peiteaineet ja lisäksi kaikki muutkin, joilla on vastaava vaikutus kuin äsken luetelluilla. Ja tässä oli nyt sitten niin kuin vähän matematiikkaa, eli kun nanogrammatkin voidaan analysoida, eli yksi sokeripala on 2,5 grammaa. Ja olympialaisissa käytettävä uima-allas on 50 metriä pitkä, 25 metriä leveä ja 3 metriä syvä. Ja siinä on nyt sitten niin kuin 3 750 000 litraa vettä. Ja kun se yksi sokeripala tiputetaan siihen altaaseen, niin se pitoisuus tulee silloin 0,7 nanogrammaa millissä. Ja tällainen pitoisuus pystytään vielä analysoimaan helposti. No, sitten toinen esimerkki on se, että kun Päijänteen tilavuus on 12 niin kuin kuutiokilometriä, joka on 12 biljoonaa litraa, jolloin jos se sama sokeripala pudotetaan sinne Päijänteeseen, niin siitä tulee nyt sitten niin kuin pikogrammoja. Ja sen analysointi nyt edellyttää, kun käsitellään ja konsentroidaan näytettä ja konsentroidaan uudestaan, niin sieltäkin vielä löytyy mitattavia, niin kuin, että se pystytään analysoimaan, mutta tämmöistä Päijänteeseen verrattavaa analyysiä ei tehdä koirilla, mutta se on osa tällaista pitkäaikaisseurantaa, mitä näissä doping-näytteissä on, että niitä voidaan sitten niin kuin urheilijoilla 10 vuotta jälkeenpäinkin vielä analysoida, niin silloin kun niitä konsentroidaan ja analysoidaan uudestaan, niin pystytään kohtuullisen pieniäkin määriä saamaan sieltä esiin. Mutta toi sokeripala uima-altaassa on sellainen hyvä esimerkki, mitä tarkoittaa nanogramma. Ja se mikä on haaste nyt sitten näissä koirien niin kuin lääkityksissä, kun jokaisella koiralla on tietysti eläinsuojelulakiin ja eläinten hyvinvointilakiin perustuenkin, että on oikeus ja oikeastaan kuuluu asiaan ja laki, että sairasta koiraa pitää hoitaa ja sille pitää antaa sen tarvitsema lääkitys ja siitä sairaudesta pitää olla aikaa poistua. Mutta sitten näillä IFSS ei ilmoita mitään virallista, niillä ei ole virallista listaa olemassa näistä varoajoista, ja osa varoajoista perustuu myöskin sitten siihen eläinten hyvinvointilakiin, että se pitää sisällään myös tietyn toipumisen. Ja tokihan niin kuin kansallisesti laaditut varoajat on ohjeellisia, mutta se lääkeaineiden poistuminen elimistöstä voi hyvin paljon vaihdella. Se riippuu vähän siitä koiran tyypistä, rotutyypistä, painosta, siitä lihasmassan suhteesta muuhun ja rasvan määrästä, ja kaikki tämä voi vaikuttaa siihen, miten lääkkeet eliminoituu. Mutta tokihan näitä kansallisia varoaikoja voidaan käyttää niin kuin ohjeellisena arvioimaan siitä, koska se koira voi. Mutta se haaste, mikä näistä varoaikalistoista tulee, on oikeastaan tässä seuraavassa diassa. Eli Suomen Kennelliitolla on omat ohjeensa, lääkelista niiden varoajoista. Norjan valjakkourheiluliitto on omilla nettisivuillaan julkaissut oman listan, se on siellä lääkeaineittain lueteltuna. Ruotsin Kennelliiton lista on linkitetty myöskin Ruotsin valjakkourheiluliiton sivuille, eli Daghundsportenin sivuilta löytyy suora linkki Ruotsin Kennelliiton ATC-listaan, joka on näistä kaikista tarkin. Sieltä varmaankin löytyy
lääkeaineet ja niille on määritelty varoaika. Se on hirvittävän hidas etsiä, koska ne on niin kuin lääkeaineryhmittäin, mutta se on kaikista tarkin. Mutta mikään näistä ei ole silleen virallisesti IFSS:n hyväksymä. Ja se, mitä tässä on haastetta, kun tein pientä poimintaa näistä eri liittojen näiltä sivuilta, niin tässä nyt on tavallisempia lääkkeitä, toivottavasti dia taas vaihtui. Eli amoksisilliini, tavallinen antibiootti käytetty koirilla, Suomen ja Ruotsin listoissa sille on varoajaksi määritelty 7 vuorokautta, Norjassa on 96 tuntia. Xylatsiini on rauhoitusaine, sama juttu. Ketamiini myöskin kuuluu näitä, että jos on joku tapaturma, niin käytetään koirien. Jos ei nukuteta, niin sillä voidaan sitten niin antaa lyhyttä anestesiaa. Taas sama ero. Meloksikaamilla, karpropeeni, jotka on näitä kipulääkkeitä. Suomessa ja Norjassa varoaika 14 vuorokautta, Ruotsissa 28. Siklosporiini, taas sama ero Suomessa ja Norjassa 28, Ruotsissa vuorokautta, Ruotsissa pikkasen pisempi, 6 kuukautta. Kortisoneissa on sitten se, että on pitkävaikutteisia ja lyhytvaikutteisia kortisoneja, ja se lyhytvaikutteisen kortisonin varoaika on kaikissa näissä niin kuin kirjattu 14. Käytetäänkin depometroolia, joka on pitkävaikutteinen, niin se on nyt sitten 28 vuorokaudesta puoleen vuoteen, mikä on niin kuin määritelty varoajaksi. Eli kun näissä ei ole edes niin kuin kansainvälisesti mitään konsensusta, niin lääkitysten kanssa on niin kuin aika haasteellista, että mikä se on se eliminaatioaika. Jos muistatte, että sokeripala sieltä uima-altaasta, niin pystytään vielä analysoimaan. Mutta positiivisia asioitakin on, eli on myös sitten tällaisia lääkityksiä, jotka hyväksyy, kun on esittää se eläinlääkintälomake 1, mutta sitten se myöskin pitää muistaa, että se kilpailueläinlääkäri on se, joka antaa kilpailuoikeuden, kilpailuluvan sille koiralle ja hän sen arvioi, että hyväksyykö koiran kilpailuun vai eikö saa olla kilpailua. Arvioiden sitä eläinlääkintälomaketta, mitä siihen. Cytopoint-injektiot, eli näitä kutinalääkkeinä allergisiin ihosairauksiin on 14 vuorokautta ennen kilpailua annettuna sallittu, kun esittää eläinlääkintälomake 1. Suun kautta annettavat antibiootit on niin kuin yleensä niin kuin on myöskin niitä, jotka on sallittuja, mutta kilpailueläinlääkäri viime kädessä hyväksyy, että onko se sairaus, mihin sitä antibioottia on tarvittu, niin riittävästi. Antibioottia sisältävät silmätipat on eläinlääkintälomake 1 esittämällä niin kuin sallittuja. Ja sitten voidaan sallia myöskin matalapitoisia kortisonisilmätippoja ja linimenttejä, mutta sen sama juttu, eläinlääkintälomake 1 pitää esittää ja kilpailueläinlääkäri hyväksyy. Ja sitten ne vatsansuojalääkkeet, jota käytetään niissä pitkän matkan kilpailussa, vatsahaava niin kuin ennaltaehkäisy, on myöskin näitä sallittuja lääkityksiä. Sitten toinen ryhmä sallittuja lääkityksiä koirilla on sitten tällainen, jossa on 28 vuorokauden seuranta-aika eläinlääkärin valvonnassa ennen palaamista kilpailemaan. Eli nämä on sellaisia lääkityksiä, mitkä tuosta voitte kukin lukea, on se, että pitää olla toinen käynti sillä eläinlääkärillä, joka arvioi, ei ole tullut sivuvaikutuksia, että se lääkitys sopii. Eli pitää olla eläinlääkintälomake 1 ja toinen todistus, että on käyty niin kuin arvioimassa siitä, että lääkitys sopii ja siitä ei ole tullut sivuvaikutuksia, niin silloin kilpailueläinlääkäri voi hyväksyä
koiran kilpailemaan. Mutta se mitä pitää muistaa on se, että ne eläinlääkintälomake 1 pitäisi aina pyytää, kun lääkitään, eli kun käyttää koiraa eläinlääkärissä, niin niistä annetuista lääkkeistä kannattaisi täytättää tuommoinen eläinlääkintälomake 1. Ja nämä eläinlääkäriasemat, eläinlääkärit harvat tuntee tätä lomaketta, eli semmoinen kannattaa printata mukaan ja tuoda tullessaan sinne eläinlääkärille, että voisitko täyttää tämän. Se on englanninkielinen lomake ja löytyy sekä Woolin nettisivuilta että sieltä IFSS:n sivuilta sieltä materiaalisalkusta. Mutta aina muistaa antaa koirille aikaa toipua ja parantua, ja kroonisesti sairas kiva harrastekoira, mutta se ei ole urheilukoira, koska mikäli tarvitsee käyttää jatkuvana lääkityksenä muita kuin tässä edellä mainittuja, niin ne eivät ole kilpakoirille sallittuja. Ja erivapauspäätöksen voi saada ainoastaan kilpirauhasen vajaatoimintalääkitykseen, ja se pitää hakea vuosittain uudelleen. Ja siihen on omat kilpirauhasarvot, minkä osalta se niin kuin on hyväksyttyä. Sitten on muutama sana tästä koirien näytteenotosta, eli mikäli koira saa kutsun doping-testiin, niin doping-testaaja ilmoittaa koiran valinnasta maaliin tullessa ja valittu koira tunnistetaan lukemalla mikrosiru ja siitä kirjataan vähintään 6 viimeistä numeroa siihen valvontalomakkeeseen ja sovitaan aika näytteenottoon noin tunnin kuluttua. On tämä kutsu käynyt ja kilpailija pitää huolehtia koiran hyvästä nesteytyksestä. Tästähän puhuttiin jo viime viikolla. Ja kilpailijan vastuulla on, että se koiraa valvotaan koko ajan, että se ei saa suuhunsa jotain sellaista, mitä ei ole tarkoitettu sillä välin. Eli olisi hyvä laittaa se koira boksiin ja sitä boksiakin niin kuin sitten autossa valvotaan niin, että sinne ei kukaan käy syöttämässä koiralle. Eikä joko kilpailija itse valvoo tai joku, johon hän luottaa, niin valvoo sitä, että koira on valvotusti odottamassa sitä näytteenottoa. Ja runsaasta nesteytyksestä pitää huolehtia. Ja tosiaan, jos koira on kehno juomaan, niin sitten esimerkiksi voisi käyttää jotain näitä kissan märkäruokapusseja, joka on yleensä semmoista hyvin haluttua koiralle, että jos se on niin maittavaa, että tulee sitten juotuakin. Kysymys, Aija. Joo. Oletko sä törmännyt siihen hamppukuivikkeeseen? Sitä tuli mulle joku kysymys, että voiko sitä käyttää kuivikkeena? Uskaltaako käyttää? No, minä en uskaltaisi, koska kaikki nämä kannabisjutut on kiellettyjä, niin siinä on riski olemassa, että en käyttäisi. Sitä on kysytty aina aika ajoin, mutta itse en kyllä laittaisi sitä, että kyllä mieluummin sitten rutiireksia tai pölkkyä, mutta en sitä hamppua kyllä laittaisi, koska koirat myös voi syödä sitä. Ainakin meillä on koiria, jotka syö ihan kaikkea. Että jos voi olla tasan varma, että se ei järsi sitä kuiviketta, niin itse en kyllä käyttäisi. No se, mitä aina terotetaan näistä näytteenotosta on se, että kilpailija ja hänellä pitää olla edustaja. Hän tarvitsee joko joukkuejohtaja tai joku muu ja joka tapauksessa tähän näytteenottotapahtumaan tarvitaan sille kilpailijalle avustaja. Ja tietysti on silloin hyvä, että se, joka on joko joukkuejohtaja tai se avustaja tulee sinne testiasemalle ja ilman koiraa. Eli koira odottaa edelleenkin siellä. Mutta kilpailija tulee valitsemaan välineitä. Eli valitaan sitten siellä testiasemalla näytteenottopurkki ja ne kertakäyttökäsineet. Ja sen jälkeen sekä doping-testaaja että kilpailija ja hänen
edustajansa tai joukkuejohtajansa, niin menee sinne autolle, missä koira odottaa ja tosiaan niin jos tarkenee, niin pitää riisua takki niin, että näyttää käsivarret, että käsivarret on paljaan, että nähdään, että huijausyrityksiä olemassa tai sitten siellä testiasemalla jo täytyy sen verran riisua takkia, että pystyy ne näyttämään käsivarret ennen kuin ja sitten saa pukea uudestaan, kun ei talvella ole tarkoitus ketään myöskään palelluttaa, mutta että jos sää sallii, niin sitten tehtäisiin niin kuin käsivarret paljaana tämä näytteenotto. Ja kilpailija pitää sopia, että kuka ottaa sen näytteen koirasta, että kumpi, joko hän itse tai avustaja toimii näytteenottajana, että kumpi on näytteenottaja. Ja käytännössä se doping-testaaja ei koske näihin koiran näytteisiin ennen kuin se on sinetöity turvallisesti sinne kuljetuspulloihin. Eli se kilpailija ottaa sen näytteen tai hänen valtuuttamansa avustaja ottaa sen näytteen. Ja käytännössä niin, että se, joka ottaa näytteen, niin pukee hanskat käteen, avataan se näytteenottopullo ja pyritään pitämään se mahdollisimman puhtaana niin, että niitä hanskoja ei kontaminoida mihinkään ja se purkki sisäpinnaltaan pysyy puhtaana. Ja avustaja ottaa koirat autosta ketjuun normaaleille paikoille ja viimeksi se koira, josta otetaan näyte, tai sitten jos koira on vain 1 tai 2 koiraa ja normaalistikin käy pissaalla hihnassa, niin sitten otetaan se ketjuun tai hihnaan ihan niin kuin normaalistikin. Ja heti kun se koira alkaa pissata, niin sitten näytteenottaja ja kerää näytteen purkkiin. Eli opastetaan, neuvotaan koko ajan, mitä pitäisi tehdä. Ja kilpailijalla on oikeus avustajaan, kilpailijalla on oikeus tulkkiin, mutta se tulkkauksesta hankinnasta huolehtii joukkuejohtaja ja doping-testaajan tehtävänä ei ole huolehtia tulkkia paikalle, mutta oikeus siihen on, että mikäli tarvii, niin sitten se joukkuejohtajan tehtävä olisi selvitellä ja homma jollakin, joka voisi niin kuin tulkata tässä ohjeistuksessa. Ja tosiaan tuossa on nyt sama asia uudestaan, että se kilpailija päättää, ottaako näytteen kilpailija itse vai avustaja, mutta siihen tarvitaan tosiaan se toinen henkilö, joka ottaa koiria autosta niin, että hanskat ja purkki saadaan pysymään puhtaana. Tuossa on nyt sitten kuvaa siitä pissattamisesta, eli uroskoiran kanssa tarvii olla, tosiaan sillä pitäisi olla antaa tulla eikä rupea ruikkimaan. Tyttökoirien kanssa, jotka kykistyy, on monesti niin, että jos hetken odottaa, että se pissa näkyy lähtevän tulemaan, niin sit voi vaikka pikkasen pepusta nostaa, koska narttukoira ei yleensä pysty keskeyttämään pääsääntöisesti sitä pissaamista, jos se on aloittanut. Mutta uroksethan pystyy häiriintyä, jos ei niillä ole riittävä pissahätä. Ja kun on saatu riittävästi pissaa, niin kansi kiinni ja sen jälkeen ruvetaan koirasta siiru uudestaan. Että tämä on nyt juuri se koira, joka on näyteottoon kutsuttu. Nyt mä keskeytän tämän jakamisen ja otan sen videon, jota ajattelin tässä kohtaa, että katsottaisiin, mutta eli nyt on tullut uudet testipakkaukset, niin tässä on hyvä video, miten se toimii, mutta kun mä vielä löydän teidät jostakin, niin mä saan tuolta vaihdettua uuden jakokentän. Eli tää on, sainko videon näkyville, tai katon nettisivun. Näkyy. Eli tässä
Eikö se tökki? Eli siinä oli nyt toi video tästä uudesta materiaalista, mikä on käytössä. Ja se, mitä oikeasti tässä kohtaa vielä halusin painottaa, on se, että tässä VADAN koodihan edellyttää sitä, että kilpailija on niin kuin ensisijaisesti koulutettu, eli se ei koskaan niin kuin ensimmäisen kerran törmää doping-testiin siinä, että se ei ole kuullut eikä nähnyt mitään aiheesta, eli että jokaisella kilpailijalla on oikeus siihen, että on koulutettu tähän antidoping-asioihin, ja se on se, mitä pitäisi jokaisella huolehtia. Ja myöskin IFSS edellyttää, että kilpailijat on koulutettu. Niin siitäkin syystä tätä nyt sitten on vielä tämmöinen kertaus teille järjestetty tässä kohtaa. Ollaan pikkasen jatkus vielä toi PowerPointti, kun mä taas löydän sen. Sainko mä sen esityksen? Nyt mä oon itse hukassa. Näkyy. Joo, tuolta. Eli nyt nämä seuraavat käyn nopeammin läpi. Eli toi näytteen jakaminenhan tuossa oli tuossa videolla. Tässä näissä kuvissa on vanhan mautit, eli molemminlaisia voi olla käytössä. Eli toi oli nyt toi Lokkon, mitä nyt on käytössä. Nämä on Berlingerin purkkeja, mitä tässä nyt on. Mutta että anyways, joka tapauksessa ennen kuin niitä lähdetään testiasemalla jakamaan sitä näytettä, niin kilpailija tietysti valitsee ensin sen kuljetuspakkauksen ja tarkistaa, että pulloissa ja pakkauksessa on samat numerot. Tuosta ei sen enempää. Ja kun se näyte on sinetöity, pakattu tuohon kuljetuspakkaukseen, niin täytetään se testilomakkeisto, eli
Kilpailijan on ilmoitettava resepti- ja itsehoitolääkityksestä, jota on annettu koirille vähintään 6 kuukauden ajalta. Annetut lääkkeet kirjataan siihen dopingvalvontalomakkeeseen, samoin ruokintatyyppi ainakin viimeisen kuukauden ajalta. Suositeltava on, että viimeisen puolen vuoden ajalta. Ja mikäli on lääkitty kontrolloitujen lääkkeiden listan lääkkeillä, niin eläinlääkintälomakkeen kopio on annettava sille doping-testaajalle ja se lääke kirjataan siihen doping-valvontamakkeeseen. Ja kilpailijalla on oikeus kirjata kommentteja ja huomioita näytteenottotapahtumasta ja kilpailija tarkistaa, että kaikki tiedot lomakkeella on oikein ja sen lomakkeen allekirjoituksellaan kuittaa kilpailija. Sitten kilpailijan tämä todistaja, joka on ollut doping-testaaja, jos hänellä on siinä toinen työpari, niin kaikki pistää allekirjoituksen kyseiseen lomakkeeseen. Ja mikäli tai ensi kerralla saadaan riittävästi, niin saatu näytepurkki lukitaan ja säilytetään siinä näytepurkissa siellä testiasemalla ja sovitaan uusi aika ja koiraa nesteytetään lisää. Sitten uusi näytteenotto tapahtuu samalla sen protokollan mukaan kuin se ensimmäinenkin ja saadut näytteet yhdistetään kaatamalla siihen ensimmäiseen näyteastiaan niin paljon, että siinä on riittävä määrä pissaa ja sitten jaetaan niihin kuljetuspakkauksen A- ja B-pulloihin. Jos sieltä löytyykin näytteestä jotakin, niin siitä käytetään lyhennettä AAF, eli siellä on tällainen löydös sieltä näytteestä, niin aina sanktiot tulee kilpailijalle. Eli koira ei ole voinut valita, koiran kilpailukielto on vain sen ajan, että mikä menee sen aineen poistumiseen sen elimistöstä. Mutta kilpailijalle rangaistus doping-rikkomuksesta samoin kuin kilpailija omasta doping-rikkomuksesta. Ja P-näytteen analysointia voi pyytää. Ja joka tapauksessa kilpailijalle häntä kuullaan, hän saa tehdä asiasta niin kuin vastineen. Ja sitten on tämmöinen paneeli, joka käsittelee niin kuin kaikki dokumentit, mitä on asiasta olemassa, eli se kilpailijan vastine ja mitä näytettä, mikä on löydös. Ja tämä paneeli sitten niin kuin ottaa asiaan kantaa, että katsotaanko, että kyseessä on doping-rikkomus vai onko se, että löydös ei ole doping-rikkomus. Ja sitten sanktio, jos se todetaan, että se on doping-rikkomus, niin rangaistuksesta on niin kuin vaihtoehtoja se, että voi saada huomautuksen tai varoituksen, tai sitten voi saada kilpailukieltoa. Se on kuukausista useaan vuoteen, maksimissaan 4 vuotta. Joissain tapauksissa enemmän, jos se on ollut toistuvaa. Tässä oli tämä mun paketti. Mä lopetan nyt jakamisen ja onko herännyt mitään kysymyksiä, kommentteja? Mulla olisi Rinteen Miko täällä. Kuuluuko? Moi. Kuuluu. Kato, siinä oli se näytteenotto, jos ei sitä ekalla kerralla tule tarpeeksi sitä, niin sit siinä oli, että nesteytetään uudestaan ja otetaan sitten jonkun ajan päästä. Mutta siinä meinattiin, että siihen samaan purkkiin sitten kaadellaan. Ei kun siis tarkennan. Eli se ensimmäinen purkki, mikä on, niin sehän on se näyte lähimpänä kilpailusuoritesta. Ja se on se, mikä on niin kuin, mikä tarvitaan aina mukaan sinne. Ja jos ei pissaatu riittävästi, niin sitten juotetaan lisää, pissatetaan uudelleen. Mutta siihen ensimmäiseen purkkiin kaadetaan niistä muista purkeista. Aina otetaan uusi puhas purkki, mutta sitten lopulta ennen kuin se jaetaan se näyte, niin siihen ekapurkkiin täydennetään niin paljon, että siinä on sitä pissaa riittävästi, joka jaetaan sitten näytteeksi. Joo, mutta missä se säilytetään sitten se purkki sen aikaa, että siihen eihän sitä voi kilpailijaa antaa, ettei se pysty kopeloimaan sitä, eikä sitä voi jättää oikein sinne näytteen ottajallekaan, ettei se pääse kopeloimaan. Sehän pitäisi vartioida jollain sitten.
No käytännössä se sitten se doping-testaajan hallussa se lukitaan ja se on sitten niin kuin lukkojen takana odottamassa sitä, mutta että sitä ei voi kilpailijalle antaa ja sen takia se pitää jäädä sen testaajan haltuun, mutta että sitten se pannaan lukkojen taakse, josta se sitten otetaan sieltä lukitusta paikasta sitten siinä vaiheessa, kun sitä näytettä ruvetaan niin kuin jakamaan noihin kuljetuspakkauksiin. Tässä on mielestäni aukko. Minkälainen aukko? Ajatteleeko sä sitä aukkoa, että joku avaa sen näytepurkin siinä? Sehän menee silleen lukkoon, että se aukeaa vaan niin kuin sit kääntämällä. Joo, siinä on se aukko, että se kilpailija ei istu vieressä, kun sen pitää oikeasti niin kuin siinä kohtaa juottaa sitä koiraa. Ja se silloin jää sen doping-testaajan haltuun se jonne lukittuun jonnekka se näytepurkki laitetaan odottamaan. Mutta ei se sille avonainen ole, että sieltä niin kuin sinne voisi käydä kaatelemassa jotain, vaan se pitäisi taas erikseen avata, että se niin kuin saadaan siitä näytepurkista ulos se pissa. Niin kuin tuossakin näit, niin se käännetään auki, kun se ensin pannaan kiinni, kun siinä kohtaa, kun se on niin kuin saatu näytepurkkiin, niin kansi kiinni, niin se niin kuin lukittuu ja sitten se taas tuossa se käännetään. Aikaisemmin oli silleen, että siitä lähti niin kuin korkki niin kuin tavallaan samanlainen kappale kuin noista oluttölkyistä lähtee sellainen pala, niin se siitä tuli ulos, mutta nyt näistä niin kuin näkyi tuossa videolla, että se käännetään, että se reikä aukeaa, mistä voi kaataa ulos. Oliko muille herännyt kysymyksiä? Voisin kysyä sellaista. Kysy vaan. Joo, siis tällaiset itsehoitolääkkeet, tai meinasin, että jos koiralle antaa tällaista maitohappobakteerivalmistetta, mitä saa apteekista ilman reseptiä, annat Inupekti, Fortea ja muuta, niin voiko näitä ihan huoletta antaa? No kaiken kaikkiaan ohje niin kuin kaikista ravintolisista on se, että kannattaisi niin kuin nimenomaan käyttää sellaisia valmisteita, mitkä on niin kuin lääkevalmistajan tekemiä, eli kyllä Inupek Forte on esimerkiksi sellainen, joka on maitohappovalmiste, ja se oletettavasti on sellainen, että siinä ei nyt ole seassa mitään muuta kuin sitä maitohappovalmistetta, mutta kaikkiin ravintolisiin pitää suhtautua varauksella, ja suositus on, että niin kuin käyttää tällaisten lääketehtaiden valmistamia itsehoitotuotteita, jotka mieluummin on apteekin kaupassa, kun ainakaan ostaa sitä jostain kuntosalilta. Okei. Eli mulla on vähän pätki tuossa välissä. Eli voiko Inupek... Anteeksi, mulla vähän pätki. Ainakin sitä on käytetty, mutta niin kuin se, että se kuuluu näihin, jotka on aika laajasti myynnissä oleva tuote, joka kyllä uskoisin, että pitää sisällään vaan sitä maitohappobakteeria eikä sisällä kiellettyjä aineita, mutta että kaikessa niin se vastuu on kilpailijalla ja niihin kaikkiin samoin kuin urheilija itsensäkin syömiin ravintolisiin, niin kannattaa suhtautua silleen varauksella, että ei ainakaan tilaa niitä mistään netistä jotain sellaista, mikä ei ole missä luvataan, että tämä parantaa suoritusta kauheasti, niin sitten se joko saattaa olla jotain muuta kuin mitä siinä lukee. Selvä, kiitos. Oliko Lauralla vai Sannalla? Joo, mulla oli Laura täällä siis, niin ihan siis pohdittiin kahviasiaa vielä, että kun on noita koiria meillä, joista varsinkin yksi pyrkii aika pakkomielteisesti nuolemaan kahvikuppien reunoja ja muita, niin mietittiin just sitä, että miten se sitten käytännössä, että jos se esimerkiksi edellisenä päivänä pääsee lipaseen kahvikuppiin, mikä nyt toki koitetaan niin kuin minimoida, mutta
koira on aika semmoinen kahvin perään oleva, että mitä sitten käytännössä, miten me toimitaan? No, siis sun pitäisi saada pidettyä se koira, että se ei todellakaan niin kuin nuole niitä kahvijäämiä. Että niin kuin jos se sokeripala löytyy sieltä uima-altaasta, niin se kahvikupin reunasta nuoltu kahvi, niin kyllä se niin kuin näkyy sit niissä näytteissä. Että niin kuin kaikin konstein vältät sen, että se ei niin kuin pääse niitä lipaseen. Yes, kiitos. Se on ihan oikeasti sellainen riski, ja siitä on tullut löydöksiä kahvista, ja useita. Et sen kanssa täytyy olla tosi varovainen. Et tiedän kyllä, että jos mä sanon, että sä et saa juoda kahvia, niin voi tulla pää kipeäksi, mutta siinä oikeasti se niin kuin sen kontaminaation estäminen on äärimmäisen tärkeää. Onko Ellalla ja Mikolla vielä vanhat kädet vai? Joo, minulla olisi vielä kysymys siitä eläinlääkintälomake ykkösestä, että onko se semmoinen, minkä Joo. ainoastaan siis eläinlääkäri voi koiralle täyttää? Kyllä, siinä pitää olla eläinlääkärin allekirjoitus, hänen yhteystietonsa, että sitä ei voi itse täyttää. Tai siis voihan sen niin kuin sitä voi auttaa ja täyttää sinne tarvittavia kohtia, mutta sinne pitää olla sen eläinlääkärin allekirjoitus ja hänen osoite- ja yhteystietonsa. Ja sitten jatkokysymys. Voitko vielä kerrota sen, että miltä ajalta sillä eläinlääkärillä täytyy olla tieto niistä lääkkeistä ja mitkä niin lääkkeet siinä lomakkeella täytyy olla niin kuin pitkän ajan päähän? No tietysti siinä on nyt niin kuin sitä arvioa siitä, että jos asia on kovin vanha, niin oletettavasti varmaankin se lääke on niin kuin erittäin niin kuin jo eliminoitunut sen koiran elimistö. Ei nyt niin kuin ihan niin kuin puolen vuoden päähän, niin en ehkä ole lähtemässä hakemaan mitään eläinlääkintätodistusta, että tuossa kohtaa tämä koira on ollut eläinlääkärissä ja saanut tällaisen lääkityksen, mutta mitä lähempänä se sitä kilpailua on, niin sitä tärkeämpää se on, että siitä löytyy se eläinlääkintätodistus. Ja sitten on näitä lääkityksiä, jotka on saatu tässä välittömästi niin kuin ennen, tai on sellainen lääkitys, joka on menossa, niin niistähän tietysti sitten, että jos on joku kolhi tullut vaikka 2 viikkoa sitten ja saa viikon antibioottikuuri, niin kyllä siitä nyt pitää olla se eläinlääkintätodistus esittää, koska siitä voi löytyä jäämiä ja sitten taas se kilpailueläinlääkäri, jos hyväksyy, että joo, tämä on hyvin parantunut juttu jo tässä, niin kyllä voi kilpailla, mutta se pitäisi sitten kuitenkin sillä kilpailueläinlääkärillä hyväksyttää. Joo, kiitokset. Semmoinen maalaisjärkiasia, että onko siitä kauan vai vähän aikaa ja missä kohtaa se lääkitys on päättynyt. Tässä nyt vallankin on, nyt kun kisat on Suomessa, niin harvinaisen paljon on tullut kyllä kysymyksiä lääkityksistä ja muusta. Tietysti aivan hyvä asia, että herätään kysymään ja se, että on pyrkinyt sitä mukaan ja etsimään tietoa, mitä on vaan niin kuin kysymyksiä tullut. Sulla on käsin pystys. Joo, mä nostin vielä uudestaan. Eli miten sitten semmoinen tilanne, kun koirien ruokanappula Essentiali siis sisältää vihreätä teetä pienen määrän, niin onko siinä Essential on itse antanut semmoiset lausunnot, että ei ole riskiä, mutta kuinka kauan koiran pitäisi olla syömättä periaatteessa ruokaa, että jos siinä nyt on kuitenkin se riski, niin onko tarve lopettaa ruoka tai vaihtaa nopeasti, niin kuin jättää se pois, että kuinka paniikki tässä on sen suhteen? No pistipä pahaan, että vain vihreätä teetä. No vihreähän teehän voi olla siis ihan mitä tahansa niin kuin, myöskin niin kuin
että mitä se sitten on. Niin, Mutta ainakin se on sellainen, sellainen, että rehunäyte kannattaa pitää tallessa ja sisällysluettelo pitää tallessa ja sitten niin kuin kirjata se myöskin niin kuin sinne dopingvalvontalomakkeeseen, että tällaista niin kuin nappularuokaa on syötetty, että mikä se ruoka on ollut, koska sitähän kysytään, että mitä on saanut, niin ihan kauppanimikkeestä lähtien. Joo. Eli periaatteessa uskaltaisi kuitenkin syöttää sitä ruokaa läpi kisaviikon. Tämä on siis superherkkä koira. Mä mietin jo sitä tästä. Vaihanko sille kisaviikolle, toisaalta onko siitä mitään iloa enää, jos siinä nyt sattuisi kuitenkin siinä ruuassa olemaan valmistajan lausunnosta huolimatta, niin näkyykö se nyt, kun se on nyt sitä syönyt tähän päivään asti kuitenkin, että jos siinä nyt jotain olisi? Mä en osaa tietenkään mitenkään varmuudella sanoa sulle juuta eikä jaata, mikä on niin kuin se, mutta tokihan se, että toinen riskihän on se, että jos sä nyt vaihdat ruokintaa, niin meneekö sen maha niin sekaisin, että se ei pysty kilpailemaan? Se todennäköisesti lakkaa syömästä kokonaan. Se on niin närästysherkkä koira, että siis sehän nyt on sitten ihan toinen juttu, että onko se kilpailukuntoinen enää, jos mä vaihan siltä ruoan pitkäksi aikaa. Raalla se nyt pystyy toimimaan, mutta se, että onko se kilpailukuntoinen, niin on toinen juttu. Että se tässä on harmi, kun toi Essentiali on just se, millä se niin kuin toimii se koira. Sillä mulla on siis tulostettuna myös se paperi sieltä Essentialilta, jos mä teen ne ruokintalistat kaikki ja otan vaikka ne näytteet ja kaikki tiedot tuosta säkistä vielä talteen. Niin. Sillä ei ainakin itse tekisin, että ne olisi niin itselläsi on dokumentit olemassa. Joo. Mutta se, että tosiaan niin se analytiikka on tosi tarkkaa, mutta sitten taas niin kuin joihinkin asioihin on kynnysarvoja, josta niin kuin katsotaan, että se on kontaminaatio, että ihan kaikki, vaikka se löytyy, niin kaikista ei niin kuin katsota löydökseksi. Mutta toi on mielenkiintoinen asia, mutta kyllähän se koiran syödäkin pitää, mutta kyllä. Mutta sulle en voi sanoa suoraan ohjettaisiin kumpaankaan suuntaan. No me arvioidaan sitä vielä. Mä koitin just katsoa tästä säkistä, että näinkö mä tästä ilmoitettua määrää, mutta en mä saa silmiini nyt, että oliko tässä ilmoitettu määrä sille vielä. Se on jotain prosentteja. Siis eihän se paljon ole, mutta Kannalla oli ainakin. Joo, vielä sellainen kysymys, kun äsken tuli tuosta eläinlääkintälomakkeesta, että kun piti puolen vuoden ajalta lääkkeet kirjata ja ilmoittaa, ja Rolle rauhoitettiin tuossa heinäkuun loppupuolella, ja siinä eläinlääkäriltä saaduissa papereissa näkyy se 7 vuorokautta, että on se lääkkeen varoaika, niin riittääkö se, että mä nyt otan ne paperit, mitkä mä eläinlääkäriltä sain, niin mukaan siitä? Tai punkkilääkkeestä, että mä oon saanut sen. Jos siitä on noinkin pitkä aika, niin se varmaan riittää, että sitten jos koira joutuu testiin, se kirjataan siihen testilomakkeeseen, että tämmöinen on ollut ja saanut tuossa kohtaa näitä. Mutta ja se riittää, että mulla on ne paperit, mitkä mä oon silloin saanut mukaan. Joo, okei, hyvä, kiitos. Onko siinä joku aikamäärä, että miltä ajalta se sit tarvii sen eläinlääkärin kirjoittaman todistuksen? Vai riittääkö, kun varoajat on mennyt, vaikka koira on 2 kuukautta sitten saanut annoksen kipulääkettä, varoajat on niin kuin mennyt jo umpeen, niin tarvitaanko semmoisesta? No siitä ainakin niin kuin on jo aika pitkä aika, mutta että se mitä painottaisin, niin kilpailujahan tulee ja menee, niin itse pyytäisin aina kaikista ja sitten harkitsen, mitkä esitän sitten ennen kilpailua. Mutta siihen on tietysti toinen, niin kuin monenlaisia tapoja, mutta että miten itse tekisin on se, mutta nyt kun on viikon verran kisoihin, niin ei kaikkea
muutakin puuhaa on, kun ruvetaan etsimään niitä takautuvasti, kyselee eläinlääkäreiltä, että se tavallaan se harkinta siitä, että tuossa kohtaa voisi kaiken järjen mukaan, että olla niin, että kyllä se lääkeaine on jo sieltä eliminoitunut, eli silloin sitä ei tarvitsisi esittää, mutta semmoiseksi niin kuin käytäntötavaksi niin kannattaisi niin kuin urheilukoirien osalta olla, että pyytää ne aina, niin sitten ne on niin kuin olemassa. Ja sitten sulla on lista myöskin siitä, sitten kun kysytään, että mitä lääkkeitä se on saanut, ja viimeisen puolen vuoden ajalta, niin löytyy se dokumentti, että tämä ei ole. Ja kipulääkkeestä erityisesti se, että se on niin kuin eläinlääkärin valvonnassa annettu lääkitys, ja eikä se, että on vaan heitetty tuossa niin kuin rimadyyliä, kun sitä sattuu olemaan, niin se pitäisi aina olla niin kuin nämä kipulääkityksetkin niin kuin eläinlääkärin hoidossa olevaa eläinlääkärin määräyksestä tapahtunutta lääkitystä. Mutta onhan siitä nyt jo sen verran aikaa, että tuskin siitä tarvii sitä eläinlääkintä ykköslomaketta esittää, että siitä on mennyt, se on jo niin kuin pitäisi olla eliminoitunut ja koira on toipunut, että ei tarvitse erikseen pyytää lupaa, että saako tämä osallistua. Koska sitten se eläinlääkärikin voi, niin kun, jos siitä ei ole kovin pitkä aika, niin se voi todeta, että tämä ei ole vielä toipunut riittävästi eikä anna kilpailulupaa. Onko vielä kysymyksiä? Oliko tämä tarpeellinen niin kuin järjestää kommentteja? Oli tarpeellinen, kiitos Aija. Kyllä oli. Kyllä oli tarpeellinen. Mutta jos ei tule kysymyksiä, niin minä kiitän osallistumisesta ja jos on kommentteja tai muuta, niin laittakaa palautetta. Ja jos on jotain, mitä tähän niin kuin